Ota kädet pois mun silmiltä. Ups. No nyt. Tadaa! Wow! Onko toi? Uusi tuulikärry. Tein sen ihan itse. Jep. Ole hyvä. Oh, tosi siisti. Ehkä paras kärry ikinä. Mutta... Mitä? Tehdään siitä vielä parempi. Miten? Se on täydellinen noin. Joo. Tarkoitinkin ihan pikku tuunausta. Ei näytä ihan pikkuiselta. Vähän kimallusta ja valot vähän tulta. Kas näin. Täydellistä. Sitten kärry on liian painava lentoon. Eihän se haittaa. Ei sen tarvi lentää, koska... Ei! Selvä, selvä. Ymmärrän. Tylsät kärryt siis. Tylsät? Tuo klassikko! Hei, lisätään musiikkia! Ja vähän vauhtia. Lentelystä tulee nälkä. Pannaan eväslaatikko. Maestri, vuota plata siitä kopo. Kampri, kampri. Krepi paspasta. Plante kapsor elfi. Tol elfi. Kontu amli, amlila. Romini, kärvetti. Kuulitko? Firebolt on samaa mieltä. Joo, minun kanssa siis. Lisätään liekin heittimet. Muuten ollaan ihan turhaan täällä. Hei! Firebolt, me riideltiin siitä. Ei tuo toimi. Toimii se sitäkin. Oh, my God.